kanssa avoimesti kulta. Täällä mun yksi, jos on tylsää ja niin tunkkasta, käydäänpä Tukholmassa kohentamassa kulta. Se vois ainakin ensi avuksi auttaa. Kuunnellaan se biisi, kuka vois kellot seisauttaa. He se on paskaa, mä tiedän, mut se ei mitään verrattuna siihen paskaan, mitä mä siedän. Puidaan kaikki huomenna, ensi viikolla. Sama sanot, miten sä voit todistaa, että